katsotaan vähän näitä Jamin kumiveneitä. Meillä on täällä ensimmäisenä rivimallisto, alumiinipohjainen Jam Tough. Näitä löytyy kolme eri kokoa, 310 on tässä. Meillä tähän saa kalusteita, jockeikonsolin tai sitten jos haluaa, niin peräsohvan tänne perään ja sitten pienemmän ohjauskonsolin, mihin voi laittaa ratit ja kaukkarit kiinni. Täällä on taavettikoukut perässä ja keulassa. Voidaan ripustaa ison veneen perään taaveteille ja koko kokonaisuus. Runko painaa itsessään noin 60 kiloa ja kone sitten toisen mokoman päälle. Tämä on semmoinen 130 kilon paketti, että periaatteessa pienempikin taavetti jaksaa nostaa. Jos ei halua laittaa sitten kalusteita, niin voi ajaa ihan pontoonilla istuen ja silloin pannaan vaan niin kuin perämoottori sille, että siinä on normaalit ohjauskahvat kiinni. Mukana tulee aina airot, jos haluaa ottaa tänne kyytiin, ja pieni paikkasarja ja pumppu. Ja paine on se normaali 240 millibaaria, mikä näissä kaikissa yleensä on. Ja sillä pumpulla, mikä tässä tulee mukaan, niin käytännössä sillä ei sinne enempää tänne painetta saa, että niin kauan kannattaa pumpata, kun se pumppu vielä liikkuu nätisti. No niin, ja sitten jatketaan tänne seuraaviin malleihin. Meillä on tässä seuraavana on Air-sarjan suurin. Näitäkin löytyy kolme eri kokoa. Tää on 310. Tästä löytyy kaksi pienempää versiota. Näissä on näppärää se, että näissä on toi ilmatäytteinen lattia, eli samaa kamaa, mitä on noissa suppilaudoissa ilmatäytteisissä. Kun sen saa pumpattua täyteen, niin tulee todella jämäkkä. Ja tää on helppokäyttöinen, nopea rullata kasaan, jos tarvitsee kovin usein kasailla ja pistää takaisin käyttökuntoon. Niin ei muuta kuin korkit auki ja suhauttaa ilmat pois ja rullaa nippuun. Ja sitten taas toiseen suuntaan, niin pumppuletku kiinni ja pumppaa täyteen, niin tämmönen vartin operaatio, niin se on käyttökunnossa. Mennään vielä tänne eteenpäin, sitten S-sarja, missä on alumiinilevypohja, muuten vastaava kuin tuo äskeinen, mutta näiden pohjalevyjen kanssa joutuu sitten vähän enemmän askaroimaan. Tästä tulee todella jämäkkä paketti sitten, täällä voi pitää vaikka tuota bensatankkia, tai jos haluaa sähkömoottorilla ajaa, niin akku pysyy hyvin tuolla lattialla, silloin kiinat, mihin sen saa kiinni. Samat täyttöpaineet ja samat pumppaukset, niin näillä lähtee.